Moi, me ollaan Jari ja Sanna Mäkinen Pentisolista. Pentisol on reilu 30 järvenpääläinen perheyritys. Jari ja minä ollaan nyt yrittäjiä toisessa polvessa. Valmistamme aerosoleja moneen eri käyttöön, teollisuuteen, autoiluun, kotiin ja vapaa-aikaan. Eritoten olemme panostaneet elintarviketuotantoon. Yrityksemme työllistää tällä hetkellä 10 henkilöä. Pyöritämme noin 2 miljoonan euron liikevaihtoa, mutta elintarviketuotteidemme avulla tarkoitus olisi tuplata tai triplata tuotantomme viimeistään 3 vuoden sisään. Elintarviketuotantomme on saanut FSSC 22 000 sertifioinnin viime keväänä. Se takaa tuotteidemme turvallisuuden ja laadun. Tämä kulunut vuosi on ollut meille varsin touhukas ja antoisa. Me pääsimme mukaan Kasvu Open kasvukilpailuun ja voitimme Keski-Uudenmaan kasvupolun viime keväänä. Se poiki meille menolipun Jyväskylän kasvukarnevaali. Jyväskylästä tulimme kotiin mukanamme Nordea Growth ja Team Finlandin ja Kasvu Openin Going Global-palkinnot. Niillä on hyvä jatkaa vuoden teemaamme kasvua kansainvälistämällä. Olemme tänä vuonna jo solmineet useamman jakelusopimuksen niin Pohjoismaihin kuin myös Keski-Eurooppaan. Siellä on pikkuhiljaa kaupankäynti lähtemässä kunnolla käyntiin. Ja se on meidän teema. Pyrimme saamaan kaikkiin keski-eurooppalaisiin koteihin ja keittiöihin meidän valmistamat Chef Season tuotteet. Tai kuten paljon pyrimmekin suurkeittiöihin tekemään private level tuotantoa. Tuotantomme on erittäin monipuolinen ja tehokas. Meillä on käytössä 2 automaattilinjastoa, toinen perinteisille teollisuustuotteille ja toinen sitten elintarviketuotteille. Meillä on oma elintarviketila, jossa on myös lisäksi puoliautomaattinen täyttölaite pussiventtiili tuotteillemme. Tämän lisäksi meillä on muutamia käsikäyttöisiä täyttökoneita. Me sanomme, että olemme Suomen innovatiivisen aerosolipakkaamo, eikä suotta. Meiltä löytyy perinteisten aerosolipakkausten lisäksi mahdollisuus pussiventtiilipakkauksiin, mäntäpulloihin ja moneen muuhun. Haluamme kehittää tuotteita yhdessä asiakkaidemme kanssa. Kuvassa näkyy yrityksemme perustajat Pentti ja Tuulikki Turunen sekä meidän ketterä ja erittäin ammattitaitoinen henkilöstö. Kiitos tästä palkinnosta, se merkitsee meille todella paljon. Kiitos Uudenmaan liitolle, kiitos Järvenpään yrittäjille ja Uudenmaan yrittäjille sekä loistavalle henkilökunnalle. Kiitos.